Keskittyneesti lähtee liikkeelle 16-vuotias venäläinen Adelina Sotnikova. Vuoden 2011 juniorien maailmanmestari. Hän voitti ensimmäisen 3 Venäjän mestaruudestaan vasta 12-vuotiaana. Sotnikovan kolmoistulppiyhdistelmä on aivan mallihyppy. Hän joustaa tyylikkäästi alastulokaarella riittävän syvälle saadakseen tuon toisen hypyn niinkin korkeaksi kuin se juuri äsken nähtiin. Ja kolmoisflippi teknisesti aivan loistava. Aivan erinomainen taivutuspiruetti, joka pysyi paremmin kuin koskaan keskiössä. Ja puhtaat, aivan ihanat käänteet askelsarjassa. Ja tässäkin valtavan upeat sisäkäänteet eteen taakse ennen tätä yhdistelmän piruettia. Upeat siirtymät elementistä toiseen. Tällaista se on naistaitoluistelu parhaimmillaan. Adelina Sotnikova, Venäjä, ikä siis 16 vuotta ja kuvitelkaapa tätä, hänelläkin uran ensimmäiset Euroopan mestaruuskilpailut, vaikka jo 4 vuotta sitten tuli Venäjän mestaruus. Toki ikäkin oli esteenä aiemmin. Venäjän kiven kovasta tasosta löytyy tällaisia helmiä. Kertakaikkisen hieno luistelu nuorelta venäläiseltä, joka muuten kertoo luistelija ihanteekseen Stefan Lambiellin. Ilman nuo piruetit ovat maailmanluokkaa ja myös Miki Ando ja Mao Asada, kovat japanilaiset kilpakumppanit, ovat tehneet nuoreen Adelinaan vaikutuksen. Costnerin johtopisteet 64-19, sitten 11 pisteen päässä Ranskan Gilleron Gorry. Ja käykö tosiaankin niin, että Sotnikova jopa siirtyy kilpailun kärkeen? Kyllä siirtyy 3 pisteellä, 3,5 pisteellä ohi Costnerin ja ansaitusti. Nuori venäläinen kilpailun johtoon.